Terve! Piti tehdä jo eilen video, mutta enpä tehnyt. Joo, eli nyt on tämmönen aika näppärän näköinen aukko. Näppärän näköinen ja oloinen. Vittu, en tehty sen heti sen. Kanittomaan. Joo, ihan tämmönen. Yllätys perjantai leimikko. Ja tätä nyt sit paukutellaan tästä menemään. Joo, tossa kyseli tota jutuaiheet, niitä tuli YouTube-puolelle ja tuli myös Facebookin puolella viestiä, että mitä höpöttelisi. Ja yksi nyt, mistä tuli eniten, oli nämä luonto- tai elokapina-aktivistit, kun ne on se jossain pohjoisissa vai missä ne nyt sit oli. Mieltäs osoitteleessa siellä pyöri koneitte päälle. Toi. Siellä työt tietysti keskeytyi, kun ne työttömät tontut siellä koittaa Suomea niiden arvojen mukaan pelastaa. Ja no. Todennäköisesti meikäläisen mielipiteen nyt tiedättekin jo, että siitä ei varmaan tarvii kauhean paljon edes jutella meikäläisen mielipiteestä. Tarviinko perkele me vaihtaa ketju vai mikä vittu tossa nyt tökkii? Äsikö meni ihan hyvin ja nyt ei tunnu menevä millään? Niin, meikäläisen mielipiteen todennäköisesti tiedätte, että tuo Suon silmä, mutta tuo se nyt ei siitäkään autaa, että aina niitä lisää tulisi. Et ainoa vaihtoehto siinä olisi periaatteessa, että lyös niin saatanan kauheat sakot käteet tuo. Et ei toista kertaa tulisi pelleilee toista töitten kustannuksella. Töitten kustannukset, jos sekin on normaalia tota talousmetsää, mikä sielläkin oli, niin ei se siitä. Vielä täällä suojellaan joka ainoa paikka, mikä vähänkin mahdollista. Jos ei mitään muuta keksit, niin sit perustetaan kansallispuisto. Ja siinä vaiheessa, kun kansallispuisto perustetaan, niin sen nyt tietää, että siellä ei todellakaan enää ikään sitten tehdä yhtään mitään. Et eiköhän niitä, no ei se kansallispuisto ole ihan muksujakin kanssa täytyisi mennä käymään. Mä en tiedä, onko eläessä ikään niitä ollut, kun tulee täällä Suomen kansallispuistoissa sen verran aikaa vietettyä. Ei paljon tarvii enää mennä käppäilemään ton pitkospuitte päältä ja kattelee mitään isoja kivemörkylöitä, mihin on joku jotain juttuisi kirjoitettu, että mikä mä tässä on missäkin ja mikä puolukkatyyppi tai mustikkatyyppi tai mikä liet. Mut muksuja kanssa me ollaan silloin tällöin käytyään joku niin sanottu luontopolku tai tuohon Pomarkkuun itse asiassa pitänyt mennä, siinä on yksi luontopolku kanssa, siihen on pitänyt muutama kerran mennä. Kesällä kun piti mennä, niin sitten oli näitä möttiäisiä, ampiaisiä ja kaikki niin helvekosti, ettei sit viitty silloin lähteä.
Ja sitten kun tuli syksy, niin emäntä tykkää hirvikärpäsistä sen verran paljon, että vittuja se kaatui ihan päin perset. Hirvikärpäsistä sen verran paljon, että ei ollut silloinkaan asiaa. Katsotaan, jos joskus sit pääsee sinnekin. Nyt tuli translaki. Tai vissi, mä en tiedä tuliko laki, mutta ainakin ilmeisesti hyvin likiet läpi menee. No se nyt on oikeastaan hetkaut meikäläistä suuntaan eikä toiseen. Jos joku nyt haluaa olla tuo nainen, kenellä on munat, niin, tai toisinpäin, niin ei se. Se on ihan sit niitten omia asioita, ei se minun hetka ole suuntaan eikä toiseen, mutta mun mielestä sit oli se, että Helsingissä otetaan tää transjuttu, otetaan se oppilaitta kanssa, en tiedä mitä kaikkea siellä sit näistä transsukupuolisista ihmisistä sit melkataan. Se on mun mielestä siinä vaiheessa menee vähän överiksi, jos Suomessa ei saa enää Suomen perinteet, vanhat perinteet, mikä suvi virsi vai mikä tää on, niin tämmöset kielletään sen takia, että tän tulee kaiken maailman tuo mehemetit ja tämä kuitenkin, niin niitten takia Suomen omat perinteet jätetään pois ja aletaan tämmösiä kaavailemaan, niin olisiko se nyt vaan niin paljon helpompi, että se Helsinki nyt irrotettaisiin muusta Suomesta ja antaa sieltä omat lait niille ja antaisi meidän elää täällä niinku ihan omaa elämää. Tuo ei tarvitsis muuhun maahan noit pölhöyksiä tule tuomaan. Et todennäköisesti ei nyt Ulvila yhteiskouluihin minkäännäköistä transopetusta tai mitään suvaitsevaisuusjuttua toivottavasti ole tulossa. Siinä vaiheessa jos tulee, niin ainakin meidän muksut on siinä vaiheessa koulusta pois ne päivät. Se on kyllä sit ihan tasatarkkaa varmaan. Kyllä tässä on pakko olla oppinut jonkin verran suvaitsevaisuus, mutta kyllä joku raja siinäkin, että en tiedä onko se mahtanut nykyään opetus mennä. Silloin kun itse oli ala-asteella ja opetettiin, että näin ja näin kun tehdään, niin tuo muna ja toosa kun lyödään yhteen, niin tulee lisää tuholaisia tähän maailmaan, niin todennäköisesti se on sit varmaan opetus mennyt siihen, että tuo ei se haittaa, vaikka se on vaan munat. Kyllä silloinkin voi raskaaksi tulla. Niin mä en jumalauta ymmärrä sitä, minkä takia tarvii nämä kaikki normaalit asiat mennä pilaamaan joidenkin satana tonttujen takia. Et jos joku nyt on sitä mieltä, niin olkoon, mutta ei sitä tarvitse jumalauta jokaiselle ihmiselle tukuttaa. Ihan päätön tultu. Kaadunut saatana. No, miksei hän saatana ollenkaan lähde kaatua? Ja juureen iska sit taas siellä toisen puolella. No vittu, olikaan. Vittu. Niin vittuiks mun tämänkin saatana, vielä lahokin. Oh.
tehdään siitä sit laho. Joo, nyt tuo tämä viikko alkoi vähän jumalattoman hyvin. Uutisia lueskeli siinä jossain vaiheessa päivää, niin tämä vihreiden Kampela tuo, en nyt nimeä muistu, Kampela, että se nyt vähän ainakin näyttää, niin tai mikäli Mustekala mahtaa olla, mutta se jättää eduskunnan. Oli sit tämä viikko kaikkein paras uutinen, mitä on yhdestäkään lehdestä lukenut. Mitäskö nyt sit saat? Vähän joka suunnalta, kun tuntuu nyt. Juurenista tulevan sen verran. Mut se politiikasta en. Siihen nyt en enempää puhuta. Ei oo meikäläisen vahvinta alaa onneksi. Joni on ollut siellä, se nyt ollut Espanjassa vai missä. Siinä on kyllä semmoset saakeli. Kai siitä nyt vielä tukki tulee. Ollut siellä Espanja lämmössä tää tuurikaverini. Me ajokonekuski on ollut nyt tuurailee sitä, että vaikka on tässä nyt ajamista, olisi periaatteessa kyllä muutenkin, mutta se ei ole nyt moni vuosia motoa ajanut. Uu-autoa niin kuin pääsääntöisesti, tai monet vuodet, ja nyt kun se on. Nyt tuli tänne töihin taas nyt uudestaan, kun se tuossa oli vähän aikaa. Se on nyt sitten mun kanssa motolla tässä päästely menemään. Se on aika iso bonus meidän pomolla siinä mielessä, että on monenlaisia kuskeja, ketä pystyy ajamaan ihan mitä konetta vaan. Jos sattuu tulee joku pitempi sairasloma tai jotain muuta vastaavaa, niin pystyy heittämään sitten toiselta koneelta toiseen. Se on aika hyvä juttu kyllä. Maa nousemaan aika paljon täälläkin. Perkele, kun siinä on niin paljon mutkaa. Tai juurenisko on jo niin piru korkealla. Tarvii ottaa pieni palanen pois. Tuolta eka edestä pois. Iso jölli ikään kuin kaataa, niin ei kaikille juuri näissä päivillä muua. Aika liki ollaan kullaa mettäkouluun. Ja
vissiin ensi viikolla pitäis jonkun luokan tulla vissiin käymään kattelee näitä hommia, että miltä se nyt näyttää niinku ei koulukoneet katsottu. Varmaan aika hyvin lenkkeilijöitä tänään liikenteessä. On sitten jumalattoman hieno näköinen päivä tulos. Aurinko paistaa aivan täydeltä taivaalta. Aika nätti. Kun mä sanoin yhdessä videossa, että jäädytteli muksuil takapihalla oman jääniä. No, se nyt meni tietysti päin honkii, kun vettä tuli ja plussakele ei ollut. Ja se nyt sit harva se päivä siinä vinkuettua. Et koska tulee pakkasia, koska tulee pakkasia. Hän haluu luistelee, hän haluu pelaamaan. No, ei siinä mitään tietysti tullut vai pakkasia ollut, mutta se meni nyt tuo sitten pelaamaan Pori Ässiä rupesi siellä harjoittelemaan. Ja on sitten niin paljon kyllä sit ohjelmaa nyt kun se sinne meni, että ei tarvi miettiä, että mitä sitä itse tekiset. No vielä ei ole tullut kyllä vielä kahdessa harkoissa vasta ehditty kyllä käymäänkin. Siitä tulee sorvitukki. Kahdessa harkoissa ehditty käymään, mutta siellä on talkoit ilmeisesti jonniin verran. Se on tietysti ihan ymmärrettävää. Aivan uskomattoman hienosti kaikki niinku vittu on mutka. Kaikki niinku siis lähtenyt toimimaan. Et siellä ekalla kerralla kun mentiin, niin oikein tiedetty, että mitä kaikki kannattaa ostaa niin uutena vai kannattaako ostaa mitä. Ja mentiin vähän sillä periaatteella sinne, että katsotaan nyt, että meillä oli jotain varusteita, tai oikeastaan kaikki muut varusteet oli muuta kuin tuo housut ja rintapanssari. Mut kaikki sai sieltä, mitä ei itsellä ollut, ja hienosti kyllä seura hoitanut hommat. Siis. Tommonen palanen pois. Joo, siinä on vaan vielä tuohon jääkiekkoa palatakseni, niin ne on vähän harkka-ajat on vähän semmoset tämmöset. Vähän tarvitsee itse välillä, jos vähän käy pitemmällä töissä, niin joutuu kyllä lähteä vähän aikaisemmin. Ehditään kuskailemaan. Tämäkin työmaa pellon takana.
mello takana tietysti, niin kuin tässä nyt tuntunut trendi oleva, että näitä hakataan. Ja nyt se nyt onneksi lupas kyllä yöpakkasi. Ja nyt oli itse asiassa viime yön oli 7 astetta, kun oli meillä tuossa Ulvilassa. Et kyllä se nyt, sanotaanko, että tähän aikaan monta kertaa huonoin talvin alkanut vasta. Kunnon talvikeli. Toivotaan nyt, että ne kunnolliset talvet sieltä, tai kunnon talvi sieltä vielä saapuu, että tulis vielä pakkasia vähän enemmän. Tää oli tosiaan viime videon jälkeen, niin tää kävi siellä Kähkösel huollosi. Ja taas toimii nosturivalot. Nosturivalot ja kaikki muukin lörkkii hyviä. Kiitoksia Kähkösel taas jälleen. Tuo oli niinku pieni puu, se oli 1,6 mottia. Tää niitä muutama 4 motin puu on tässä vastaan tullut. Laho pois, se lähti sillä. Latva laho täällä on. En tiedä mistä, osaako joku kertoa, mistä latvalaho johtuu. Täällä on monta, varmaan 20-30 puuta ollut semmosia, että tyvestä ihan täysin terveitä. Ja sitten kun oot saanut eka yhden tuki tehtyä, sä oot tehnyt siitä jonkun 5-5 tuki, niin sitten kun toista rupeet syöttämään, niin tuo sitten onkin jo toisesta tukista tuo latvas laho. Osaako joku sanoa, että mistä se johtuu? No, tää on vanhaa mettää, mutta tuo luulisin, että se olisi sitten tyves. On tää nyt tyvilahoakin. Tässä palasessa, missä on näitä isompia puita, niin tässä nyt ei ole niin paljon tyvilahoa, mutta latvalaho on sitten sitäkin enemmän. Perkele. Semmonen mutka on, ettei siitäkään tukkii voi tehdä. Siitä tulee sorbi.
kuidas tuolla kotona. Mitä veikkaatte kokoa? Mä veikkaan kolme. Ei se ollut kaksimottinen olematon. Vaikutti muka niin iso, mutta ei se ollut. Tuommoinen varjos kasvaa. Onko mun nyt teräket jo sit sellainen? Tarvii mennä uudestaan ton toiseen päähän, kun toi aurinko paistaa nyt sen verran. Ärsyttävästi, ettei näkyis videolta yhtään mitään. Tähän suuntaan nyt menisin. Tarvii heittää pakki päälle. Onko mahtanut nyt puuautoi nyt tämä ja viime ja varmaan edellisviikkokin, kun sitä vettä tuli vaisaa ja kaikki tietä ihan pääkallo keleen. Onko mahtanut auto pysyä tieltä tai kärryllä? Vai onko haavereet sattuneet, onko tietoa? Toivottavasti ei oo vittumaisia. Varsinkin jos sattuu olemaan pienempi tai yhden auto tai kahden auto firmoja, sattuu koko helahoito kaatumaan. Iso juttu. Tietysti iso juttu se on vaikka olisi 100 kuorma-auto tai puuauto. Siihen jää säästöryhmä noista koivuista. Koivuista ja sitten täällä on noita tekopökkelöitä, niin niistä ei kauhean moni tykkää, kun ne on aika rujon näköisiä, pakko myöntää. Niitä jättää täytyy 10 hehtaaria. Tarvinnut niitä sit sinne sun tänne tehdä, että täältä pystykuivaa tulee aika paljon. Siin mielessä niitä on ollut hyvä tehdä niistä pystykuivista tällä kertaa. Se enempää sit tarvinnut miettiä. Joo, tää takapalanen olisi näitten jälkeesti valmis, kun tämä pieni urapätkä tähän nyt vielä survoo nurin. Thank you.
sitten varmaan kerran laippa kääntää seuraavaksi, jos siinä on vähän jo reuna kulunut, niin se varmaan ei se kyllä tuossa ketjustakaan. Ketju menee kyllä ihan hyvin. Mä veikkaan, että se on tuo laippaa vähän pärseellä. Tulee tääkin tuntunut niin kauhean pienet. Tasa 2 minuuttia. Voi vittu, ja se kaatuu taas ihan. Kaadu sinne. Melkein pojilla sanoin. Ensi viikolla, jos ne sattuu tässä olemaan ja viikonloppu kone, niin jättää avaimen sinne. Tarvii käydä kokeilemaan sitä isoa ryttämyllyä. Millaisia vähän isompaa puuta ne nostaa. Ei ole näin iso puista mettää semmoisen 15-kymppi kasvia. Tai no, paljon munkaan näköistä mettää yhden viikosen kanssa oli ajeleessa. Se alkaa olla ruoka-aika. Tarvii mennä tuohon kullaa unskoon. Melkein murkinoimaan, kun semmät lyhyt matka. Matka siihen, että joskus on näin lyhyt matka, niin kyllä aivan varmaan käy syömässä. Mä niin piru huono ottaa eväit mukaan. Kyllä mä yövuoroihin jotain, mutta aamuvuorot on jotenkin semmoinen, että mä en rupea tekemään. Illalla mä en muista, tai sit jos mä illalla muista tehdä eväät, niin mä muista ottaa niitä aamulla jääkaapista mukaan. Kyllä se hyvä olisi, kun ne mukaan olisi. Työtilanteesta joku kysyy, että mikä on, millainen töitä nyt riittää. Ilmeisesti hyvin, kun tämmösiä aukkoja onnettua. Ja kyllä tossa nyt pari tuhat mottia olisi harvennuksia, mutta ne on vähän ne on kaikki suon, tai oikeastaan suoharvennuksia, ja tää on vähän siihen hommaan huono, että pomo pitäisi nyt tähän ilmeisesti, tai ainakin sä sanoit se tilaa, takatelat ostaa ja vanha tuurikaveri, ketä nyt sillä uudella 12 eskaa rupesi hakkaan, niin siihen tuli takatelat ja se kehu kyllä sit niin piru hyviksi. Uskotaan sitä. Onko muilla kokemusta takatellasta, onko hyvät huonot? Tai hyviä puolia ja huonoja puolia. Tietysti asfaltille ei varmaan kauheasti enää mene talviaikaakaan. Vai?
Mut kyllä tässä töitä on. Ei tarvi. Ei tarvi kotona olla. Tai en mä kotona olis vaikkei töitä kautta. Jotain sit keksisi. No kun mä tosta lahosta puhuin, et sitä on, täällä on kauheesti tyvilahoa, niin itse asiassa nyt ei ollut muutama hassu. Varmaan eniten sit noin toi pelto on tehty tohon. Ei oo pitkä aikaa sit ja ojat on kaivettu tohon, niin. Kyllä se vaan noista ojien vierestä oli pystykuolleen tai pystykuiviin pirustia. Ja sit oli sitä lahovikaa myös. Kyllä se vaan paljon vaikuttaa. Juuret saa vähän ottaa nokkiin juuret. Se on sitä äkkiä tappisa moro. Siinä on valmis tekopökkely nyt sit jollekin möttiäisel elää ja kasvaa siinä. Hienon näköisiä kun pikatie kattelee, onko siellä raatteet ja sitten joku kopio. Pelkkiä tappeja pysty. Raatteet ja sit tuli mieleen. Pitisin Venäjällä tosiaan tuossa jossain vaiheessa Karjalaa men pyörimään. En tiedä mahtaako siinä ole koskaan viimeksi asiaa, kun nyt sieltä on jo suomalaisten hautojakin purettu. Mikä on mun mielestä aivan päätöntä touhuu siinä. Latvalaho tuli siitä. Tai no, ei nyt ihan latvalaho. Mut joo, siellä on niitä muistomerkkejä revitty vallan huitsi helvetti, et on se kyllä semmonen putleri. Lahoa tulemaista. Se on sinänsä ihmeellistä Venäjää tai Ukrainan sotaa, kun miettii, että jos siellä nyt vähänkään ne laskutoimitukset, mitä on puhuttu noista Venäjä kaatuneista, niitä olisi yli 100 000. Ja se on ollut niinku, se ei ole ollut Ukrainan arvio, sehän oli paljon isompi se Ukraina oma arvio. Semmoinen, mikä nyt on varmaan suurin piirtein sinne päin, niin se 100 000. Koska siellä mahtaa se kansa alkaa nousee barrikaadeille. Tai no, tietysti osa nyt lähti pakoon sieltä silloin, kun oli ne kutsunnat. Tai liikekannallepano. Toisaalta siellä nyt on jo vähän niinku kyllä protestoitu, mut koska oikein, tai no, siinäkään maas kauheasti kannat alkaa protestoimaan, se on äkkiä
Äkkiä Siberia kutsuu. Jossain päin Venäjää, tuolla, oliko se jossain Siberian takana vai missä hitis se oli, oli uutisessa, siellä, ja siellä oli yli 50 astetta. Semmonen pakkanen, kun tulisi tän muutamaks päiväksi, niin alkaa perkele pelto kun pelto jäätymään. Siinä alkaa elokapinallakin perse vähän jäätymään, kun siellä komatsukonepellillä kato listuskelee. Olisiko ne vielä niin tyhmiä, mikä pyytäis, et pysty koittaa laittaa kieltä tohon telaakin, et se tuntuu kauhean jännältä. Koitas vittuuttaa. Todennäköisesti ne olis just niin helsinkiläisiä, että aivan varmaan laittaisi. No ei nyt tietys kaikki, en mä nyt helsinkiläisiä sinänsä nyt mitään vastaa, mutta se maalaisjärki on vaan, se on vaan niin kadonnut kuin vaan voi olla. Mä tuolla Facebookista välillä lueskelen noita feissarimokia, niin no sitä en tiedä tietysti mistä päin ne on, mutta kyllä siellä aika juttuu välillä. Sieltä saa niinku aika lailla, jos päivä on muuten mennyt päin perset, niin melkein kun niitäkään lukemassa, niin kyllä päivä kun päivä parantuu. Tunnet itsesi jopa aika viisaaksi. Tai no ei nyt sitäkään voi sanoa. Vähän viisaammaksi edes. Ja se ei meinaa paljon vaikka. Paisteliinkin aurinkoisesti. Toivotaan nyt, ettei se tuohon videolaatuun kauheasti vaikuta. Siitä ei tule kuitua. Tai todennäköisesti jos mä olisin tehnyt se kuiduksi, jos se olisi ollut vähän pitempi, niin siitä olisi tullut laho. Tänään tarttis tehdä vielä haavasta ja männystä otanta ja viime perjantaina kun tein otanna, niin mä tein koivusta ja kuusesta. Molemmat oli 0, oliko toinen 0,1 ja toinen 0,3. Aika. Nyt kun tää on pysynyt tässä samoissa lämpötiloissa, nämä asteet, et ei oo sääkään siitä paljon
paljon veulannut ees sun taas, et olis pakkasta sen jälkeen heti plussaa virusti. Ei sitä paljon tarvii kyllä miettiä, kun otanna tekee, et se paljon heittäis. Hyvin pitää kutis. Kaadetaan nyt tää puu vielä. Olisiko se sitten tää video? Tältä osin tässä. Mä ajattelin seuraava video tehdä. Periaatteessa mä oon nyt tehnyt ennenkin. Vähän niinku esitellyt itteni, mutta mä ajattelin seuraava videon tehdä, että kerro itsestäni. Itsestäni nyt välttämättä, mutta vähän niin kuin viimeksi kun tein sen videon, niin sitä nyt niin moni kysynyt, että tein itsestäsi esittelyvideon. Itteeni en esittely, mutta samalla kun töitä tein, niin koitaisin itsestäni jotain puhuu, että kuinka kauan on tehty ja mitä on tehty. Semmonen on tulos sit jossain vaiheessa. No mutkaa. Oisko ollut 2.5 minuuttia? Ei, vieläkin 2.3. Joo. Tämmönen tällä kertaa. Hyvät viikonloput ja eläkääpä ihmisiksi. Moro!